Joskus stressi voi saada sinut tuntemaan olosi hämmentyneeksi, häpäileväksi tai eristäytyneeksi. Sisäinen ääni saattaa kertoa, et pysty johonkin, tai olet kaiken avun saavuttamattomissa. Mutta joskus sisäinen äänesi ei kerro sinulle totuutta. Nämä kuiskaukset ovat negatiivisten kokemusten tulosta. Ne ovat julman sisäisen kriitikon kaikuja, eivät todellisuutesi ääniraita. Siksi on tärkeää oppia harjoittamaan itsemyötätuntoa, jotta voit palata takaisin tähän hetkeen. Itsemyötätunnon juuret ovat itämaisessa filosofiassa, jossa myötätunto on kaikkisuuntaista ja kattaa itsen ja muut tasapuolisesti. Sen kehittäminen vie aikaa, mutta on olemassa työkaluja, joita voimme oppia. Esimerkiksi mantrat voivat toimia muistutuksina sisäisen kriitikkomme hiljentämisestä ja ajatustemme uudelleen ohjaamisesta. Sana mantram tulee sanskriitin sanasta, joka tarkoittaa mielen ylittämistä, ja sillä on hengellinen merkitys. Mantram tai mantra, jona se tunnetaan yleisesti, voi olla lyhyt sana tai lause, johon voit palata aina, kun sinun tarvitsee rauhoittaa mielesi. Kun toistat sitä itsellesi hitaasti, se voi keskittää ajatuksesi ja voit palata itsemyötätunnon tilaan. Mantroja on käytetty tähän tarkoitukseen jo tuhansien vuosien ajan. Niiden avulla voit muodostaa yhteyden todellisuuteen, jotta voit keskittää mielesi uudelleen. Mantran valitseminen on erittäin henkilökohtainen asia. Joillekin ihmisille se on merkityksellinen sana tai lause, joka tuo mukanaan maadoittumisen tunteen. Toisille se voi olla laulu tai jotain henkisemmän tapaista. Mitä sitten valitsetkin mantraksesi? Pidä sitä äänenä, joka kuiskaa sinulle takaisin. Ei kritiikkinä, vaan ystävän lempeällä äänellä. Ystävän, joka muistuttaa meitä siitä, että olemme matkalla kohti paranemista. Se on mahdollisuus saada takaisin paikkasi ihmisenä, joka ansaitsee ystävällisyyttä silloinkin, kun teet virheitä. Kokeillaanpa yhtä yhdessä. Hengitä syvään ja toista tämä hitaasti ja rauhallisesti. Rama, rama. Se tarkoittaa ikuista sisäistä iloa tai olen rakastettu. Toista tätä aina, kun haluat palata takaisin tähän hetkeen. Joka kerta, kun puhut itsellesi myötätuntoisesti, etäännyt sisäisestä kriitikostasi, joka jarruttaa sinua. Tapahtuipa se sitten mantrojen avulla tai maadoittamalla itsesi takaisin nykyhetkeen, itsemyötätunto on olennainen osa matkaasi. Muista, mielesi muokkaa elämääsi. Sinusta tulee se, mitä ajattelet.